Joo, Timo täällä. Tulin nyt itse kuvaan YouTuben mukaan. Toivon mukaan, että pahoita mieltäsi, poika, tytöt, mites te? No, enhän minä voi vaikuttaa teidän tuntemuksiinne, mitä te minusta ajattelette. Jotain kuitenkin muhitte mielessänne, nähdessänne minut avoimena kantena kirjan sivut levällään täysin auki. Juu, ei minulla ole mitään pelättävää, mitä ketä pelkäisin, en ketään. Minä olen poikamies. Ei minulla periaatteessa ole mitään muuta vastuuta kuin itsestäni. Ja se vastuu on helppo kantaa, kun puhuu totta. Totuus on minulle A ja Ö. Se on helppoa. Ei vaadi mitään. Sehän on totuutta. En tiedä, onko se yleinen lakikirja, moraalinen totuus. Se on minun totuuteni. Ja oikeastaan, kun aloin tätä videota tekemään, en minä ajatellut näin sitä aloittaa. Tästä huomaatte, elämä on sattumusten summa. Koskaan ei tiedä, mitä tapahtuu. Voinhan minäkin kuolla tämän videon tekohetkellä. Sitten siitä tästä videosta tulisikin Jimmy Paukku. Maybe. Mutta ei sekään ole minulle tärkeää. Ja sitä paitsi minä en kuolemaa pelkää. Minä olen tajuttomana ollut sen verran usein. Eli olen ollut Christian Eriksen. Eihän siitä mitään otsikoita saa. Yksinhän minä tuolla tajuttomana makailen verissä päin. Ja koska olen vain tavallinen tämmönen Timo Hakonilan Vantaan poika. Puit, hapelit, kuka välittää, koska delppaan. Päinvastoin uskon monen olevan hyvinkin onnellinen. Mutta minulle se on aivan sama. Olen sanonut, kuolleet eivät itke. Enkä minä itke edes kuolin hetkelläkään. Ja mitä nopeammin ihminen kuolee, sen helpompaa. Se on pelkurillekin. Eikö näin? Kuka haluaa maata sairaalan, vanhainkodin, hoivakodin, missä ei todellakaan hoivata? Olen ollut töissä Vantaan kaupungin hoivakodeissa. Minä tiedän käytännön avovankila. Nämä nykypäivän laitokset ovat avovankiloita. Aina kun menin töihin sinne taloon, jätän nyt sanomatta, tuntui kun olisin vankilaan mennyt. Näin se on. On aivan sama mitä puhutaan. Teot ratkaisevat. Jo siellä paikoissa hoitajat sanoivat, vihoviimeinen paikka, mihin tulisin, on tämä. He, jotka olivat siellä töissä. Eikö ole aika mukavaa? Tämä on totuus. Joo, näin se on tää elämä. Minun piti kylläkin puhua vanhenemisesta.
sitä, että voisin kyllä olla nuorempikin. Mielelläni olisinkin, mutta kun en ole. En nyt tästä aiheesta sitten puhu, koska videoon on tullut mittaa aivan liikaakin. Mutta tämän iskän nytten ruutuihin katsoo, kuka katsoo. Näin. Timo täällä. Kuka siellä? Toivon mukaan tyttö ja etupäässä.